Valtaosa eläkeläisistä tulee toimeen kohtuullisesti. Noin 10% on kuitenkin merkittäviä toimeentulovaikeuksia ja hankaluuksia maksaa esimerkiksi terveydenhoitomenoja. Eläkeläisten tärkein tulonlähde on eläke. Eläkeläisten toimeentulo on kokonaisuus, johon vaikuttavat kaikkien perheenjäsenten tulot ja niiden verotus. Lisäksi toimeentuloon vaikuttavat kotitalouden menot ja kertyneet säästöt. Tutkimme eläkeläisten toimeentuloa eri näkökulmista. Näin saamme mahdollisimman kattavan kuvan eläkeläisten taloudellisesta tilanteesta.